Uravalmennus on palvelu, jonka keskiössä on oman osaamisen tunnistaminen ja sanottaminen, omien ammatillisten tavoitteiden kirkastaminen ja työkalujen ja menetelmien saaminen sen uuden ammatillisen ratkaisun löytämiseksi. Valmennus on yksilöllisesti räätälöity kokonaisuus, joka palvelusopimuksen sisällöstä riippuen voi sisältää elementtejä, kuten yksilölliset tapaamiset oman uracoachin kanssa, työllistämistä edistävä koulutus tai yrittäjyysvalmennus. Uravalmennus tukee kokeneita ammattilaisia, jotka haluavat uudistua ja uudistaa omaa osaamistaan ja uraansa, tai kenties löytää ihan kokonaan uuden ammatillisen ratkaisun. Uravalmennus sopii tilanteeseen, jossa pohdit seuraavaa ura-askelta, joko nykyisen organisaatiosi sisällä tai sen ulkopuolella, tai mietit kokonaan uutta uraratkaisua. Saatat myös olla tilanteessa, jossa toivot tukea selkeän fokuksen löytämiseen, ammatillisen profiilin tai henkilöbrändin kirkastamiseen tai uusien uramahdollisuuksien tunnistamiseen. Valitsemme sinulle sopivan coachin erittäin kokeneiden, sertifioitujen ammattiuracoachien joukosta, ja hänen kanssaan voit pohtia niitä juuri sinun tilanteesi kannalta olennaisia asioita. Uravalmennuksen tavoite on myös auttaa sinua etenemään suunnitelmallisesti kohti uratavoitettasi. Osana valmennusta saat myös ryhmämuotoista työnhaun tukea sekä virtuaalisen oppimisalustan. Tarjoamme myös pitkäaikaista tukea oikeastaan koko työnhakuprosessisi ajan.